No niin, avata kokous. Mistä me tällä puhutaan? Meidän pitäisi meidän omista asioistakin keskustella. Kannataan. Joo, kannatetaan. Kannatettu. Puheenjohtaja, me ehdottaisin, että aletaan puhumaan, että millä tavalla me voidaan tässä kokouksissa esimerkiksi vaikuttaa mediaan ja ulkopuolisiin, että me tullaan tavallaan niin kuin kuulluksi tässä meidän omassa tärkeässä asiassa. Että tätä nyt voisi olla ihan hyvä, että jokainen teistä voisi kertoa, että mitä te niin kuin käsitätte medialla ja toiseksi, että onko se myöskin hyvä työkalu näissä meidän asioiden eteenpäin viemisessä. Että tästä olisi ihan kiva nyt kuulla kaikkien teidän mielipide. Kyllä me mediatyö tarvitaan. Semmoinen media, että jostain olisi niinku hyötyä. Vaan se olisi parhaimmillaan media sitä, että se toisi todella esille niitäkin asioita, että minkä takia yhteiskunnassa tietty osa saa helpotuksia noihin yleisiin palveluihin. Niin sillä tavalla, että media myöskin toisi enempi niin sitä syvyyttä ja kertoisi niistä, että mikä on se, niin kuin se idea, että me saadaan niin kuin helpotuksia yhteiskunnalta, jos nämä tuet ja nämä kaikki vietäisiin meiltä pois. Niin silloin yhteiskunta peläisi tavallaan niin kuin vahvempien eduksi. Ja silloin voisi myöskin puhua tästä, että yhteiskunta tekee hyvin rumaa ja epäeettistä hommaa. Mutta onneksi näin ei ole. Ja senpä takia just, että tätä täytyisi vaan niin kuin medenkin kertoa näistä pikkuisistakin asioista, vaikka ne tuntuisikin niin sanotusta terveestä pieneltä ja epäolennaisilta. Mutta kun ajatellaan vammaista ihmistä, niin ei ole, että nämä pienetkään asiat ei ole vähempätöisiä, jos lähdetään katsoa hiukan isompaa kuvaa, eikä se puhuta, että vammaisilla on oikeus olla samalla viivalla kuin toisillakin ihmisille. Jos halutaan, että vammainen on tasa-arvoinen yhteiskunnan jäsen, niin silloinhan on olemassa tämmöisiä vammaryhmiä, jotka kaipaa tukea ja kenties yhteiskunnan vastaantuloa. Niin, ketään muuta tuttua. Jos ei ole niin. Puheenjohtaja. Hyvä. Ihmisten oikeus puhutaan siitä siellä. Siellä Haaka-Eliassa puhuttiin, että
ihmisiä ei saa kehitysvammaisia kiusata työpaikoilla, eikä myöskään kouluissa, eikä myöskään kotonakaan. Eli meidän pitää puuttua kehitysvammaisen ihmisen kohdalla, että ihmiset mekin olla tasa-arvoisia. Eli sen tarkoittaa sitä, että ihmisoikeuksien kanssa puhuttiin, että Haaka-Eliassa meillä oli tämä parisuuden asioista oli puhuttukin tästä aikaisemmin. Kun kotona ei saa mennä töihin millään tavalla asian ja purkamisen kanssa ja keskustella ohjeen kanssa kotona. Ja työpaikalla on kiusaaminen saisi loppua, koska kehitysvammaisia ihmisiä ei ilman ohjeja pitää olla. Ohjeja pitää kuunnella, että työntekijöitä ei saa kiusata. Sama koskee myös koulussa. Oppilaat kuuntelee myös opettajan kannalta. Ja sitä vasta minä olen ajatellut pitkään, että ihmisiä on kaikki tasa-arvoisia. Ja kehitysvammaisia ei hankuta sillä tavalla, kun pitää pyrkiä siihen, että jotenkin olla ihmisiä. Ja helpompaa on, että kehitysvammaisen ihmisen pitää ottaa huomioon muitakin ihmisiä. Ei saa huokata ketään muuta. Eikä töissä, kun tullaan kotiin, puhutaan töistä kotona, ei saa puuttua, vaan puhutaan mieluummin kotiasioita ohjaajan kanssa. Työssä puhutaan oman ohjaajien kanssa. Ja koulussa pitäisi kuunnella opettaja. Tämä mä oon ajatellut sama, että... Ja mä ajattelin ihmisoikeuksien kannalta. Ei mulla muuta. Kiitos. Meitse Riihimäen toiminnasta. Jäseniä oli 20, johtoryhmä 8+1, kokoukset 2, toinen vuosi yleiset, joka toinen viikko johtoryhmää, tuomittu oli 10 vuotta, tarkkaan ottaen 17. Hyvä ja kiinteä yhteistyö kehitysvammatuen kanssa. Yhdistys maksaa meitse jäsenmaksut, Teuvo ja Petri yhdistyksen hallituksessa. Päästään vaikuttamaan yhdistyksen toimintaan. Meitseä myös kuunnella. Sitten edunvalvonnasta edellisten lisäksi edustus Tero plus Pena kehittämisfoorumissa kaupungin perusturvayhdistyksen meitsin jäsen. Rivokas 2 kertaa vuodessa teemaviikon luen muun muassa suvaitsevaisuus, kaupungin hallitus, puheenjohtaja kehitysvammaliitosta, kokemuspuhuja Teuvo ja yhdistyspuheenjohtaja Päivi. Rivokassa kokoukset virkistystunnit. Hyväksytäänkö tämä? Hyväksytään. Onko mitään muita asioita? Mm.